Länderi-Alpa 3V. Tai ei se ihan putkahtanut vielä tähän aikaan maailmaan, mutta tänään on 3V-synttäripäivä. Joo! Ihan on! Oli hyvä! Avaa vaan! Saavat! Joo! Saat avata! Katsotko mitä siellä on? Katso mitä siellä on? Mitä siellä on? Upsis. Siellä on jotain. Kato, tutki. Mitä siellä on? Oli hyvä. Avaa vaan.